Mitä suopohjilla voidaan tehdä, kun turpeen tuotanto on päättynyt? Vaihtoehtoja on useita, ja valinta niiden välillä riippuu muun muassa pohjaveden pinnan tasosta, suon pohjalle jääneen turvekerroksen paksuudesta ja laadusta, paikallisten asukkaiden tarpeista sekä kansallisista tavoitteista. Soiden jälkikäytössä on erilaisia maakohtaisia linjauksia. Englannissa ja Saksassa uudelleen soistaminen on pääasiallinen soiden jälkikäyttömuoto. Kehitysmaissa väestön ruokkiminen voi olla perusteena suopohjien hyödyntämiseksi maataloudessa. Suomessa yleisin jälkikäyttömuoto on metsittäminen. Kanadassa pääasiallisena tavoitteena on luoda alueesta toimiva ekosysteemi, joka mahdollistaa rahkasammaleen viljelyn. In order to restore a bog, what we've found is you leave a thick layer of peat up to a yard or more than a yard of thickness, and you level the peat off so that it isn't sloped at all. Then what you do is you find sphagnum moss, growing sphagnum moss on a virgin bog, and you chop about 5 to 6 inches of that, mulch it all up, and spread it across this harvested bog. Once you've done that, you introduce straw mulch to it, and that straw mulch then just holds the moisture in and keeps spores from being overheated. Saksassa tavoitteena on luoda lähes kaikille tuotannosta poistuneille suopohjille olosuhteet, missä suokasvit ja eläimistö viihtyvät hyvin. Ensimmäinen toimenpide on nostaa pohjaveden pinta tukkimalla kuivatusojat. Tätä työvaihetta kutsutaan allastamiseksi, minkä jälkeen kasvillisuus palaa alueelle. Saksassa ja Tanskassa nostetaan turvetta myös suopelloilta, koska tuotannon päätyttyä nämä alueet voidaan muuttaa jälleen suokasvillisuuden peittämiksi kosteikoiksi. Irlannissa pohjamaa on joillakin soilla emäksistä, minkä vuoksi nämä alueet soveltuvat parhaiten peltoviljelyyn tai karjan laidunmaaksi. Pohjamaa soveltuu hyvin tähän tarkoitukseen myös sen vuoksi, että niissä ei ole kiviä ja maa on tasaista. Irlannissa on viime aikoina muodostettu suopohjille myös matalia vesialtaita, joista on tullut monien vesilintulajien suosimia elinympäristöjä. On todennäköistä, että Irlantiin perustetaan tulevaisuudessa lisää virkistysalueita, jotka toimivat kosteikkona sekä kovana maana, ja yhä vähemmän soita raivataan maanviljelyskäyttöön pelloiksi. Samat tiedemiehet ja tekniset toimihenkilöt, jotka aikaisemmin kehittivät menetelmiä suopeltojen raivaamiseksi ja kuivattamiseksi, suunnittelevat ja toteuttavat nyt ympäristöystävällisiä suopohjien käyttömenetelmiä. Suomessa, jonka kansantaloudessa metsäteollisuus on avainasemassa, pääosa suopohjista metsitetään. Käytäntö on osoittanut, että mänty ja koivu viihtyvät hyvin hieman muokatulla ja lannoitetulla suopohjalla. Eräs metsityksen eduista on, että puut sitovat kasvaessaan hiilidioksidia ilmakehästä ja siten kompensoivat turpeen käytöstä syntyneitä hiilidioksidipäästöjä. Toinen mahdollisuus on muodostaa suopohjalle matalavetinen järvi, erityisesti sellaisilla suopohjilla, joissa pohjavesi on liian korkealla metsän kasvatusta ajatellen. Tämä ratkaisu on paikallisten asukkaiden suosima, varsinkin paikkakunnilla, missä on paljon soita, mutta vähän järviä. Soiden jälkikäyttö on eri muodoissaan tulossa yhä tärkeämmäksi samalla, kun turpeen tuotanto päättyy useilla turvesoilla Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa. Tästä syystä myös tutkimustoimintaan on investoitu yhä enemmän rahaa parhaiden jälkikäyttömenetelmien kehittämiseksi. Kanadassa turveteollisuus on käyttänyt yli $3 miljoonaa suopohjien ennallistamismenetelmien kehittämiseen. Aikaisemmin suopohjat jätettiin uudistumaan itsestään tulosten ollessa vaihtelevia. Mitä nopeammin ennallistamistyö aloitetaan tuotannon päätyttyä, sitä nopeammin alueen maisemakuva muuttuu ja ympäristö rikastuu.